No nyt me kuvataan sotapeliä. Käy istumaan. Aika paskalautu. Eikä vain. On, mutta että tuo pää. Toi hyys. Ei. Onko se hyys? Ei, uskoa. Sä työ tommosen oikein. Tai et saa alkaa. Mut siinä näytettiin. Sun pitää saada nää 10 noita. Ruskeita pitää saada 10. Niin. XP tai jotain tuon. En mä tiedä. Tuolla Siellä ampuu joku paskiainen. Ui. Ja tossakin ampuu. Vähän joka paikassa. Vähän joka paikassa, niin. Sun kannattaa laittaa vähän suurennukselle, hei, come on. Mä kuulen siis niinku koko ajan. Näitä ukkeleita ei ole näin. Ei muuten näkään. Nyt leikitään pistoolilla. Mennään yrittämään tappamaan tuo pomo. Vähän niinku homo. Älä. Siinä sen pitäisi... Hää? Tekikö se jonkun... Se lähti lähteä pois pelistä. Ei, vaan kun toi tappoi sen, se oli jotenkin ulkona. Ai. Ei Se kestä. puukotti! Puukko on niinku hyvä. Sit kuolee yhdestä, mutta sitä on vaikea lähteä sitä. Niin, etsimään. Mä tapoin taas sille. Kannattaa hyvin tähtää päähän. Assisti. Mitä pitää assisti? Rage on 2. Ei suuttuu. Mitenköhän se ottaa ton suittua? Mä tiedän, onko se rage, mutta kyllä se pitäisi olla rage. Mä olin 4. parhain. Teidän joukkue voitti. Niin voittekin. Sulla on nyt 11 noita. Tarvit enää 9. Niin sit mulla vähän tuolla paljon tyyppejä. No teitä joku vaan 2. Ei silloin kun mä tähtään, niin laitat silleen hiusti. Mä näytän. Kato silleen, jos pystyy, niin joo, tälleen näin. Tälleen laitat silleen. Siis älä vaan paina nyt. Äsken meillä oli toinenkin video, mutta herra meni poistamaan. Tan. Ei sulla ainoastaan musta. Aikaisemmin. Pistooli olisi pitänyt ottaa aikaisemmin. Mennään pistoolilla tuolla joku paska. Tuollakin löytyy mua. Herregud. Mä katon uusi päivää. Sori vaan.